Tuften Infovis-periaatteiden soveltamisesta DevOps-visuun. Eli tuossa keskellä näkyy tuo visu, mitä on tullut tässä tehtyä ja mikä on siis edelleen kesken. Sitten jos näytetään sen verran siltä, että se tarvitsee jotain periaatteita, mitä se voi soveltaa, niin otin nämä Tuften perinteiset informaatiovisualisaatio vinkit, jotka liittyy tällä Tuftella, joka on siis legendaarinen Infovis-ihminen, niin sillä on 5 periaatetta liittyen tähän niin kuin musteen käyttöön. Eli tavallaan se, että millä sitä tietoa yritetään siinä visussa ilmaista. Eli eka periaate on se, että ennen kaikkea näytetään sitä dataa. Toinen periaate on sitten tämän niin kuin, datan ja sitten tämän käytetyn tavallaan niin kuin, enpä nyt sanoisi, data ingratio, eli siis, tuossa on tavallaan toi niin kuin 1 miinus se osuus graafista, jonka voi poistaa ilman, että tietoa häviää. Tavallaan se on se, niin kuin, se suhdeluku, mikä kuvaa tätä. Joo, ja sitten tavallaan ruvetaan niin toimimaan sen mukaisesti, että poistetaan sitä sellaista niin kuin piirustelua, mikä ei tuo lisätietoa. Sitten otetaan tämmöistä niin kuin toisteista tietoa myöskin pois. Ja olisiko toi revise and edit nyt sitten vaan, että iteratiivisesti tehdään. Ja sen, mihin mä oon yrittänyt vähän ruveta soveltamaan näitä periaatteita. Siellä Helsingissä varmaan jotkut teistä ei ole tutustunut tähän visuun kovin tarkasti aiemmin, mutta mä menen vähän niin kuin sillä oletuksella, että toi on kohtuu tuttu. Mutta periaate tässä on tämä, että me siis on otettu asianhallintajärjestelmästä dataa ja ruvettu piirtämään sitä auki. Silloin on otettu 6000 issuita Jirasta yhdestä julkisanto case-projektista ja sitten tavallaan kyselty tiimiltä, että miten teidän prosessi kuuluisi edetä ja sitten tiimin tavallaan se selostus voidaan pukea graafiseen muotoon, että se pitäisi olla ton näköinen kolmio. Sitten me ruvetaan katsomaan sitä Jira-dataa auki piirrettynä hyvinkin yksinkertaisella säännöstöllä, eli meillä on niin tehtävä, jolla on julkaisupäivä, se muodostaa tämän oikean reunan täällä, ja sitten on sellainen tehtävä, joka on viimeisimpänä saatu tehtyä, se piirretään aina ylimmäs, jolloin tästä muodostuu tämmöinen kolmion muotoinen alue. Ja nyt sitten tässä jo heti voi ruveta niin kuin soveltamaan Tuften periaatteita kyllä. Tässä on muutama iteraatiokierros menty jo eteenpäin. Eli tässä niin kuin tavallaan tässä on suurin piirtein 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kuukautta näemmä aikajanalla. Ja tuolla vanhassa mallissa se tekemisen hahmo itse asiassa on vähän erinäköinen. Eli nykyisin tehdään asioita pienempinä kokonaisuuksina ja viedään useammin tuotantoon. Eli nämä pystyviivat tässä on asennuksia. Niitä on niin kuin selvästi enemmän. Ja sitten kyllä täällä edelleen on näitä niin kuin isoja kolmioita, mitkä on tavallaan vähän vesiputousmaista. Mutta siellä sitten tuo hahmo rupeaa muuttuun, mistä edelleen päästään. Tässä on ehkä tämä viimeisin työversio aiheesta. Eli voidaan piirtää näistä 6 kuukauden aikavälillä. Se tiimi tosiaan kertoo, että ne tekee 2 kuukauden releaseissä tätä kehitystyötä, jolloin se ideaalihahmo näistä kolmioista on periaatteessa tällainen. 6 kuukauteen mahtuu silloin 4, ei mahdu 4, tämä on 1,5 kuukauden näköjään, joo niin onkin. Elikkä tuossa oli toi 3 kuukauden versio, tai siis
2 kuukauden eli 3 releasin versio. Joo, ton näköistä pitäisi olla. Sitten kun tästä ruvetaan tavallaan katselemaan, että miltä se näyttää, niin hyvin samanlaiseltahan nämä niin kuin näyttää nämä. Itse asiassa jo tuo vuosi 2012 alkupuoli. 2013 on selvästi ollut vähän huonompi vuosi, se ei näytä yhtään tältä yllä olevalta. Sitten taas 2014 rupeaa ehkä olemaan niin kuin periaatteessa jo ketterämpi kuin se 2 kuukautta, eli siellä tehdään niin kuin releasit. Tuossa on suurin piirtein kuukauden pätkä, missä ne asiat tehdään. Ja oikeastaan nyt suoraan tuohon, mitä me tehdään. Me kirjoitellaan tästä siis artikkelia. Siinä on 5 sivua tieteellisessä artikkelissa tilaa. Mä ajattelin, että 1 sivu käytetään tähän Infobis-osuuteen siinä. Eli tässä nyt on niin kuin yritetty yhteen sivuun koota tavallaan toi kaikki 37 edellistä kalvoa. eli en ole varma, että miten hyvin tämä oikeasti onnistuu, mutta täällä menee siis tavallaan aikajana täällä alhaalla. Eli täällä on vuosi 2011 tuolla ja 2015 puoleen väliin suurin piirtein datankeruu loppuun. Ja aina toi väkänen on sitten vuoden vaihtuminen. Tuossa näkyy tavallaan ne kaikki 6000 issueta Jirasta. Ja täällä on tämmöinen niin kuin referenssihahmo, että tuolta sen periaatteessa pitäisi näyttää sen selostuksen mukaan. Ja täältä nyt sitten on ruvettu zoomaamaan, eli me otetaan tuosta 2014 vuoden loppupuolelta pieni pätkä tuohon ylemmäs, jolloin me tässä voidaan tavallaan sitten, no niin, mä en tiedä toimiiko tämä zoomaus metafora tässä nyt kovin hyvin, mutta tuosta tavallaan niin kun otetaan ikään kuin zoomia tuohon ylemmäs, eli tämä suorakade tässä kuvaa tuon alla olevan. Ja tuonne on nyt sitten hahmoteltu se referenssiprosessihahmo, joka tässä nyt on sitten skaalattu niihin mittasuhteisiin, mitä se tässä kuuluisi olla, eli 2 kuukauden pituus ja niin poispäin. Tuossa periaatteessa huomata, että on aika saman näköinen tuo viereinen hahmo, että tässä oli siis 50 issueta laitettu tuohon referenssiin ja sitten tuossa on suurin piirtein tehty 50 issueta 2 kuukauden. Mistä sitten taas edelleen zoomataan ylöspäin, eli otettu toi alue ja ruvettu piirtämään se tähän nyt sitten auki tarkemmalla tasolla. Eli siellä näkyy se kehityssprintti ja tällä tasolla itse asiassa näkyy nyt jo viikotkin, tuossa on eka viikko, toka ja 3. ja näin, eli siinä menee varsinainen kehitystyö ja sen alla tehdään kriittinen bugfix tuolla kohtaa. Eli siellä oli tuotannossa joku kohtalaisen paha virhe, tuossa sitten vaan korjattiin ja vietiin tuotantoa muutaman tunnin syklillä. Ja täällä on sitten myös tietysti tämä tavallaan pieni kehitysversio, mitä se tiimi sanoo, että ne tekee. Ja sekin näkyy tässä kuvassa. Ja tosiaan releasin jälkeen tulee aina pari korjausreleasiä. Tässäkin tulee tavallaan vähän kaikuja siitä, että kun jotain tehdään tuotantoon, niin sitten vähän korjataan viikonlopun jälkeen, mikä ei sinänsä mitenkään huonoa. Eihän sen nollariskiin voi mitenkään päästä näissä hommissa. No sitten tässä on otettu niin toisesta kohtaa toinen palanen ja ruvettu sitä zoomaileen. Tuosta itse asiassa puuttuu noin. Eli toi zoomaa tolle kohtaa suurin piirtein. Ja tässä nyt voisi yrittää jotenkin havainnollistaa sitä, se ei ehkä tässä kovin hyvin vielä tule näkyviin, mutta näiden bugien lead time itse asiassa täällä varsinaisen kehitysversion alapuolella se on pidempi. Ihan se ei ole niin lyhyt kuin mitä nykyisin, jos tuota eroa haluaa korostaa. Ja sitten tänne ylös summataan nyt ensinnäkin läpimenoaikoja, eli tässä näytetään deployment timea. Tarkoittaa siis sitä, että kun kehittäjä sai hommat tehtyä, niin kauanko kesti, että se kehitetty feature tai bugi vietiin tuotantoon.
tässä on sekä mediaani että keskiarvo, jolloin periaatteessa niiden summa ehkä kuvaa niin mitäs niiden summa kuvaa? Se on periaatteessa näin, että niin jos mediaani ja keskiarvon suhde on 0,5, niin kolmio on se on tasasivuinen, tai oikeastaan siis se on kolmio, jossa kulmakerroin on vakio versus tällainen, missä se mediaanin suhde, eli tuolta kun tullaan puoliväliin, ja sitten saadaan suoraan mediaani läpimenoaika, sen suhde keskiarvoon, mikä tässä nyt selvästikin on pidempi, niin jos se on vain 0,1, niin se kertoo jotain jostain. En itse asiassa tiedä yhtään, mitä se kertoo ja mistä, mutta periaatteessa noiden kolmioiden muodosta pystyy jotakin päättelemään. Niin, ja tosiaan tässä niin tavallaan lyhyt läpimenoaika kuitenkin kiistatta on hyvä juttu, koska silloin palautesykli on lyhyt. Ja 2014 vuonna on päästy niin näihin lyhimpiin läpimenoaikoihin. Ja sitten se viimeinen asia, mikä tässä infograafissa on, niin tuolla on sitten vielä niin kuin throughput, eli se, että kuinka paljon sen putken läpi saadaan sitä kamaa puskettua. Itse asiassa paras vuosi tässä suhteessa ollut, tai hetki on ollut 2012 H2, eli 2012 toi vuosipuolisko. Siellä on saatu eniten kamaa tuleen pihalle. Toisaalta ei nääkään niin huonoja on nämä 2014 H1 verrattuna noihin, missä kuitenkin oli läpimenoajat lyhyempiä. Ja nyt kun sitten miettii noita Tuften periaatteita, että above all else show data, niin mitäs mieltä te olette noista? Ja miten tuon kaiken tiedon saa niin mahdotettua yhteen ainoaseen visuun? Mä itse asiassa katkaisin se tallennuksen.